Hirvee. Juomatehtissä täällä on AEW Rootbeeri. No niin, kokeillaanpa Rootbeeriä. Ihan tämmönen suht miellyttävä tuoksahdus. Sitten maistetaan. Tekipäs hyvä. Tässä tulee joku maku mieleen lapsuudesta, mitä on juonut tai syönyt. Ei ollenkaan huono. Hitsi, kun ei vaan saa päähäni. Miltä tämä maistuu? Kyllä minun makun ystävä tässä tykkää. Tämä on kyllä oikein miellyttävä ja maukas. Pieni hintsaus tuolla vaniljaa ainakin tulee. Tämä on jostain kyllä mulle 80-luvulta tuttu maku, hyvin samanlainen. Kyllä minä tälle voisin antaa peräti 4,5/5 arvosanaksi. Sen verran hyvä oli jo tuttu maku. Noin, ei muuta kuin hyvät päivät kaikille. Se on morjes.